Ui saatana kun lentää hyi. Katsotaan saadaanko akseliputkesta tuo vetoakseli irti. Ja tässä oli tosiaan se vetovarren se tappihärteli, niin se oli hitsattu runkoon kiinni. Tuo on se mutteri siellä rungossa. Se lähti pois kun sai hiottua sen pois sieltä. Tää pitäisi tänne päin ilmeisesti ehkä irrota. Täällä on ihan kirkasta vettäkin täällä putken sisään. Olisiko se tuossa? Ei laakeri eessä ole mitään. Nyt se lähti liikkuu alaspäin se. Painetkin romaa. Kävi 5 tonnissa tuolla tuo. Tiukka on tiukka. Pitkä on vetoakseli. Kummanko tämä ei ajassa sitten kuormituksessa ruppee vääntymään. Se on niinku ihan ihme. Kyllä tämä laakeri pusselee. On tämä väliäkin tämä laakeri. Tässä toisessa eli vasemmanpuolivaisessa akseliputkessa niin on tämä päätyläävän pultti joskus katkennut tänne sisään. Ihan ruosteessa tuo pultti, niin se on ollut siellä kaupan poikki. Se onkin mukava kaivaa sitä pois. Tietää, että se on ruostunut se kuitenkin jummi. Tämä vasemman putken tää vetoakseli niin todennäköisesti on kierro. No kun tässä nyt kun se on pukattu tuolta irti, tätä kun vähän pyörittelee tuosta, niin se hakkee se pää siellä ihan kananmunan rattaa. Ja tähän tiellä jumputti ihan älyttömän sitten tämä kone. Sitä nyt ei voi vielä siinä sanoa koeajossa, onko se vanne epätasapainossa vai akselikierro, mutta nyt näyttää, että olisi akselikierro. Pitää päästä ison sorvin kellottaa nämä akselit. Ja varaosalaatikosta ottaa 1 akseli varmaan matkaan. Semmonen tässä nyt ehkä on. Se vaan se pulttikin lämpiää, niin se voi hirttää samalla tavalla kiinni sitten siellä. Se kohta näkyy. Se saattaisi lähteä. Ei lähe. Tuo pultti pysähtyi tuohon eli kun enää mihinkään ja tämä toinen ulomainen meni poikki. Ei kestänyt yhtä aukasta. Se katkesi tuolta. Se vähän aikaa tuli ylöspäin ja sitten pysähtyi ja naks kerrasta poikki. Se on kyllä nyt vaikea irrottaa. Kuuma, että menee tuo ylsähin niin kuumaksi. Ei muuta kuin plasmaa ja pikkuhikokia avuksi. Tosiaan nuo niin sanotut takapuolen pultit, ne pyörähti ja jumi kiinni, ei ne liiku enää mihinkään. Ja öljyäkkä ei saa sinne väliin. Pultteja ei kannata säästellä, ei muuta kuin vaan tuosta kanta nytten poikki. Tuolla on tuo toinen kanta jo niin pyöreä valmiiksi, että siihen ei saa edes hylsyä enää pitämään. Ei edes alikoo hylsyä. Kanta pois ja sitten kun on niitä semmoisia niin sanottuja laippapultteja. Ja se on tuolla upoksissa. Niin plasmalla se avata sitten se, mikä se on se niin sanottu uppokanta tuota nyt sitten auki. Että pultti löyhää irti, niin saisi tuon puolikaari puristimen tuota lyötyä sitten löyhäksi, niin saisi tuon vaikka lekalla kopusteltua poikki. Ja sitten kun tältä puolen tuo pultti on katkes sopivasti ja tuo on sen verran löysätty, niin tuonne tuli jo rakko. Se pikkusen niin kuin lekalla jo liikkuu tuo murikka siitä, mutta tuo takapuoli vielä hirttää sen verran kiinni. Ei kannata hakata sitä väkipakolla pois.
Pannaan 65 ämpäri. Kypärä pitää panna plasmaa sääntöön. Sinne tuli tommonen iso kuona, kun sulatteli poikkeavan tuosta metallia. Yritän kaivaa niinku sen pultin tuolta esiin. Tuo pitää ensin lyödä pois tuosta. Aurinko paistaa. Sili. Melkein pois. On pikkusen raskaat nämä navat. Sieltä se hellitti. Panpa nuo tohon alle, kun se... Siinä on varaosa-akseli. Tämän takia on hyvä hommata aina tämmösiä halpoja purkujuttuja. Tuli se sieltä. Pitäis ottaa tuolta kiinni. Samanlainen lieju oli tuollakin limaa tuolla mitä noissa muissa, mutta tosiaan tänne kun ei ole pultteja katkenut sisään mihinkään, niin tästä voisi saada hyvän kuoren sitten. Ei tarvitse yhtä katkennutta pulttia ruveta kaivamaan ollenkaan pois. Onko täällä... Minkälainen tuo... Stefan kohdalla on jonkunlainen ura tuossa. Tuo on se iso laakeri tuolta taka-akseliputkesta. 350 maksaa tämmönen laakeri SKF. Sitten saapi 20 Virosta. En sano minkä maalaisia, mutta sen maalaisia saapi 20. Tuolta pitää välillä tuo akseli lyödä poikkeen, niin tuohon lähtee kulma purkautumaan ihan leikite sitten tuo. Niin. Tuossa on pitkä akseli. On täällä vähän kuoppia tullut. Väkiselläkinhän niitä tullut. Nyt lähti irti. Tämä palapeli pitäisi vielä osata kasata sitten. Missä on ne öljyisemmät kintaat? Tuolla. Kun tää aurinkopyörä, niin ei tuu pois ennen kuin tätä löysää. Se on vaan suunnitteluvirhe tullut silloin aivan. Siinä on tuo. Täälläkin on tämmösiä öljyn linkomisrenkaita. Noita ei kannata hävittää tuosta pois. Siinä on semmosia uria. Siinä on tämän puolen ratas. Tulee tuonnekin. Tuo tulee tuolta sitten pois. Nyt on vetarit käyty pihalla vähän puhista. On niissä vielä paskaa, kun en ole tuolla bräkreillä niitä hangannut. Nuo on maalimerkitty alunperikin tehtaalla. Nämä vasemmanpuolimaiset vetarit, koska siellä on erikätiset kierteet ja sitten tuo oikein puoleinen, niin siinä ei ole mitään maalimerkkiä. Ja tää sininen on nyt se varaosa vetari, mikä tuossa aluksi revittiin irti. Ja nyt lähdetään isoon sorviin. Mä käyn kellottaa nuo vetarit. Mulla on pelko perseessä, että tuo vetari on ehkä kiero.
Mutta se voi olla, että se on suora, mutta mulla on semmonen pelko perseessä, niin mä lähden kellottaa nämä vetskat. Ja siksi mulla on tää varaosavetari, jos tuo osoittautuu, että oikeasti se olikin kierro. Ja sitten näissä kaikissa vetareissa on tämä tiivistepinta vähän röhönen. Niin isossa sorvissa ottaa se vesijuomapaperi ja pikkusen silottelisi tuota. Erviä stevat. Semmonen operaatio. Ja samalla korjataan nyt se toinen vesipumppu. Tänne pumppuhan sorvattiin silloin jo se pesää sitä tiivistettä varten, mutta nyt tuossa on se sama tiiviste, mikä on 565 Valametissa. Mototsekin Zetorin korjaussarjassa on tämä sama tiiviste. Ne käyttää tätä Valametin tiivistettä. Ja tämän pystyy asentamaan tänne pumppuun, kun sorvaa pessää pikkusen isommaksi, ja tämä on vähän parempi ja fiksumpi kuin se Zetorin oma vesitiivisterakenne. Kun se tiiviste on tällä tiivistekasetin sisällä. Tuon sinne läsäytä. Ja tästä tulee vaan varaa vesipumppu tuohon hommaan, jos tuo vesipumppu rupeaa korkkaamaan. Ja tämä oli näin väliä tämä laakeripesä. Ja tuon laakerin saapi kiinni, kun pistää tällä Loctatin 660 sen sinne pessään. Tällä pitäisi tarttua. Kallista liimaa, mutta pakko oli investoida. Jes, ei muuta kuin lähdetään sorvailemaan. Tuossa on se spesiaali erikoisrakenne, mitä sanoin siinä käsienpesuaineen filmissä. Tuolla on matoruuvi tuolla perärepussa. On pikkusen se torinpoika ollut viisas. Täällä on avolaakeri ja se ei muuten saa voitelua kuin tämän matoruuvin avulla. Roiskeöljy lentää tuohon ja se kaappaa sen kyytiin ja kuskaa tänne laakerille. Se on vähän niin kuin jossakin hakeruuvissa tuommoinen. On pikkusen ollut viisaata poikia sillä Zetorin tehtaan. On aivan älytön. Mutta lähdetään nyt sinne kunnon hommiin nyt. Vespumppu. Tuo vespumppu on se suurin syy, miksi mä nyt lähden käymään siellä. Samalla tää keskimmäinen, mulla on vaan semmonen fiilis, että se lempottaa. Voihan se olla, että se rengas ja vanne ei ole ollut enää balanssissa ja se lempottaa, koska Zetorissa pystyy sillä vanteellakin pelaamaan aika paljon, jos vaikka akselikin olisi vähän kierro. Ja monesti ne vanteetkaan ei ole enää balanssissa. Ne pitää nekin kellottaa ne vanteet. Lähdepä irti siitä nyt. Ei muuta kuin aloitetaan vesipumpusta. Tuossa on se vesipumpun tämä hieno kiinnitysakseli. Se on siinä. Kokeillaan tuolla isolla terävarrella. Se voisi olla siinä. Ja nyt mulla on tuossa tuo terä osuu siihen sorvattavaan niin sanottuun ohtapintaan. Se on tuo Z-akseli. Nollataan. Siellä on nyt 0. Mä voin nyt ajaa sinne vaikka sen nollataan vielä. 0. Mä voin ajaa nyt sinne sen tiivisteen upotuksen syvyyden nyt tuolta. Nyt mä nollaan tuonne tuon halkasia sille reijälle. 0 ja 0. Tuo on 7,75 on syvä, eli se voisi 8 milliin ottaa upotuksen tuo. Reikämikrolla mitata tuo lähtötilan.
En muista miten paljon se oli, 35 milliä ja siitä vähän niinku yli. Se oli jotakin 35 jotakin. 35 ja 55. Nyt tälle boksitiivistelle tai tälle mikä tämä on tämä oikea kompitiivisten nimi. 36 ja 7 piti saada. Tai 36 ja 6. Ottaa 50 pois. Nyt on 8. Lähtiköhän mulla liikkaa jo tuolta pois? Se on 36 ja melkein 4. Tuosta kun pyörittää, niin se on 36 ja 50 karkeasti. Kyllä se sitä luokkaa nyt on. Ja nyt tuo pelti vähän antaa varmaan periksi, kun se prässääkin. Nyt se pysähtyy tuohon siniseen, eli se ei mene sinne perille ennen kuin sen painaa se. Voisi olla nyt aika hyvä, jos mä luvin tuota oikein, mutta kyllä se nyt on niin kuin sovittamalla. Siinä on vespumppu. Nythän siinä ei ole paluuta enää siihen vanhaan tiivisten malliin, kun se on nyt sorvattu aika paljon isommaksi, että nyt se menee sinne, kun sen painaa se sillä työkalulla sinne. Jes. Laittavat tuo terää pois. Varmaan tuo saattaisi toimia siihen vetarin päähän, tuo pienin mahdollinen. Voi, että vähän mahtuu tänne tosi hyvin. Tuo vai. Tuo vissiin tuo. Saa nähdä, saapiko tähän ikinä suoraan, että pystyy mitenkään kellottaa sitä millään muotoa. Mutta tuolla on tuo kartio tuolla putken päässä. Eihän tuo vempota, ei yhtä. Tuossa vempottaa ihan pikkusen. Otettapa tuosta pinnasta se keskeltä ihan heti. Siinä on 0,2 heittoa tuossa akselissa. En mä oo tähän balanssiin millään tavalla säätänytkään, mutta niin heittänyt mä tähän paikolleen. 0,2. Siellä on 0,6. On kallellaan, mutta kun sitä en olisi tuota niin sinne kellottanut millään tavalla. Nyt jos vertaa niin kuin tähän pisteeseen, niin siellä on se. Siellä on 0,4 kierroa vaan. Tämmöisellä niin kuin tyhmällä kellotuksella. Laakeripinta on tuossa, siihen ei hirveästi kannata mennä, mutta otetaan tuossa on se Stefan pinta. Näähän mä Hiionen Valametinkin vetoakselit silloin. Saapi ne röhmäkseet ja terävät kohdat pois. En kehtaa terällä ruveta näitä ottaa.
koittaa se Stefan huule osumaan tonne liukkaalle pinnalle, mutta se nyt ei varmaan onnistu, kun ei se Stefan mene sen syvemmälle. Se välttää. Tämä mitä minä eniten epäilen, että olisi ollut kierro, mutta kohtaan se selviää. Nyt se lukki. Ei tuo pahasti kyllä hakkaa. Noin pitkä akseli, niin isot työtä hakemaan nyt täysin kohdalleen. Tai ei se niinku käy näin. Nolla kahta on tuossa pinnassa tuo. Katsotaan miten pahaksi se menee täällä, mihin tulee sitten napakkiin. Joo, sitä on 0,4 luokkaa se on verrattuna tuohon pisteeseen. Se on siis siinä. Nyt on röhmä lähti. Terävä paska lähti siitä pois. Eiköhän se mene. Tos just sopiva sorvi kyllä kotiin tänne. Ihan niinku ehdolla voisi olla. Helpottais kyllä paljon omiakin hommia. Nyt on vetarit hiastu siihen ja vähän katsottu kellolla, niin ei ole millimetriä kierro, saa välttää. Mä käyn nyt näyttää yhden hienon koneen. Semmoista oikeastaan maali. Sitä ehdotettiin mullekin talvella, että maalla setori tuon väriseksi, niin nyt te näette semmoisen rattorin. Mä käyn näyttää tuosta. Sallaa käyn näyttää. Sieltä se kuule tulee tuommoinen ferkutsooni. Oikein kuule räikkeen pinkki. Tuommoista ehdotettiin vissiin mulle silloin talvella. Aika ärtsyväri. Tuolla tämän paikan isäntä, niin se leikkelee tuolla kuorma-auton napoja. Se on rakentamassa isoon sontakärryyn uusia telipalakkeja. Se upottaa kuorma-auton isot jarrunavat, mistä on jarrulaitteet nyt riisuttu poikkeen siihen myöhemmin, kun on tulee jarrut, niin tuommoisiin isoihin telipalakkeihin. Se on sorvannut sinne uudet keinuholokit ja siinä on pikkusen iso paskakärry. Ihan poskettoman iso sontakärry. Siihen tulee uudet telit. Onne. Jes. Lähettäpä kotihalliin nyt menemään. Vieläkö sinne jäitä sorvin lastuja? Jäi. Tätä on tiivistä jollakin nyt ottaa pois tuosta. Tämä vettä tuossa pihalla se rälläkään tuolla teräslaikaan. Aika hyvä tuli tuolla. On se köykäisen pieni sorvi, kun pikkusen pääsee kokkele kunnon sorvilla, oikealla sorvilla. Tämmönen rimpula, rihveli. Se oli paksumpi kohta, kun siellä oli se torin toinen tiivistepanti, niin se vaati vähän paksumman akseli. Nyt se on sitten tasapaksu tuo akseli varmaan. 15,99. 15,98. Aika hyvä.
No nyt noita vanhoja laakereita. Nämäkin on periaatteessa ehjiä laakereita, mutta minä otin täältä paketista nyt kaikki laakerit uudet. Ja tuolla on 2 RS nyt, siellä on suojatut tiivisteet molemmin puolin, ei mene rasva sinne vesitiivisteeseen. Keulallakin on nyt 2 kertaa RS, niin eipähän me vesi ja paska tänne laakeripessaan, jos tää pumppu tulee ikinä edes käyttöön. Tää on vaan varapumppu. Siellä on nyt 3 laakeria ja nuo pitää liimata nuo laakerit tuonne kiinni. Tuohon väliin pitää panna sitä joskus niitä simmilevyjä ja kansi päälle ja kanteen tulee se Stefan. Tuo on pikkusen tiivistetty pumppu sen jälkeen. Nyt siinä on tommonen kerrostuma. Siihenpä se sapi jähmiä kiinni. Siellä nyt on ne simmit ja se mitä löytyy ja se riittää siihen just. Koska tuolla on nyt tommonen kohtuu karkea metalli, tuossa on hyvin hento kumitiiviste. Pistän tänne liukkariksi sinne nyt Loctiteen liimaa. Se ei haittaa mitään, siellä on vähän liimaakin vielä apuna. Tuosta on kuivana nyt tuon tiivisteen tänne pukkaan, niin ei varmasti onnistu. Ei muuta kuin tuonne vaan prässissä tuolla työkalulla. Nyt se on perin. Se on siis siinä. Pumppuloin. Pikkusen se ottaa heti tonne kuoreen, kun on ne siivekkeet niin pitkät. Sielläpä se hankaa pesää. Sormikireet vaan nytkin. Rosterilla kiinni tämä läpsykkä. Se on siinä. Varavesipumppu. Se on nyt sillä pienemmällä impellerillä, sillä vesipyörällä, siipapyörällä. En raskinut ruveta tätä räjäyttämään. Pitää jättää tuonne jemmaan tämä. Tuo toinen pumppu sattuu särkymään, niin onpahan sarja sitten valmiin. Laakerit on vaan pöllitty tuonne, ne RS-laakerit. Siellä on varaa tiivisteitäkin tuolla mukana. Näitä holokkiahan tuolla nyt ei tarvinnut mitään. Siinä ihan alkuperäisessä Setorin pumpussa on. Jääköön tuo vielä hitsiä vailla. Pitää antaa liimojen kuivua laakereille ennen kuin rupeaa rääkkäämään ja lyö vähän glykolia sisään, tuluppaa tuon pumpun ja pyörää. Että jos ei vuoja juorureijestä, niin sitten hitsilläkin. Muutenhan tuo lähtee irti. Siinä se on pikkunen palapeli tässäkin, mutta ei vissiin kovin paha. Tuolla on varoventtili ihan tuolla männässä. Siellä on vieteri ja muutamat tiivisteet. Muuten aika yksinkertaisen oloinen on tämä nostosylinteri. Hyvin yksinkertainen yksitoiminen pömpeli. Se pitää pestä. Mutta nyt vaihelaatikon pessu, niin pääsee vaihelaatikon kanssa sitten tekemään inventaariota, mitä sinne rupeaa osia tilaamaan.
koska mulla on romuttola sisällä, siellä on hammasrattaat ja siellä on ne avolaakerit, niin pakko kuivata sitä pikkusen. Muuten ne on kohta ruosteessa. Pikkusen kuivataan. Oho, sehän sammuu. Suopi olla, ei sitä tarvitse punahehku vettääkin. On se aika lämmin. Sehän rupesi jo kuivumaan. Ei vähän ruostu. Siitähän tuli varsin puhas väkselooda. Eli maksalaatikko. Se on paljon mukavammin nyt ruveta tutkimaan noita rattaita, kun se on pesty. Tuonne pitää panna tippakannolle nyt kohta heti miten uutta öljyä. Ja ruveta pyöritteelle öljyn kanssa. Pitääkö noita laakereita vaihtaa tuonne ollenkaan vai ei. Se vähän vaikuttaa, että ehkä ei tarvitsisi. Siellä ei hirveitä välyksiä noissa laakereissa ei näytä olevan. Eikä ne hirveästi niin kuin tahmaa. Se pitää vaan nyt funtsia tuossa. Oma kustannus ja oma hommansa purkka pois sieltä. Siinä on kaikki. Nuo romut on tuosta vaihelaatikon ulko- ja sisäpuolta revitty irti. Melkoinen arvo menee, että ne saa mennä laatikkoon takaisin. Sua nähdä. Kannattaa tilata kanavaa ja katsotaan, saapiko amatöörinä tonne takaisin joskus kiinni. Siinä on vielä melkoinen osa puhdistusmaratoni pitää tehdä. Osa on putsattu ja osa ei. Siinä oli tämä video anti. On purettu ja hakattu ja plasmattu ja sorvattu ja tehty vaikka mitä. Se on moro.